Karhuille rakennettiinkin puusta ja vanerista tällainen kotelo vaakaa varten, jonka sisälle sitten vaaka sijoitetaan. Karhuthan vierastavat tällaista metallipintaa ja tämä puusta ja vanerista tehty kotelo tuntuu karhullekin tutummalta astua. Ja tyhjä vaakakotelo asennettiin paikalle ja karhut saivat alkaa totuttelemaan tähän vaakakotelon sijaintiin tässä pöydällä. Juusaa siinä heti alkoi sitten tutkimaan, että kuinka tämä saadaan rikki tämä vaakakotelo ja kaikki konstit siinä otettiin käyttöön ja se oli pelastus, että Juuso ei noita hampaita alkanut käyttämään, että se olisi kyllä repinyt sitten nuo lankut tuosta reunasta kappaleeksi. Kokeillaan viimeiseen asti, että miten se kestää. Vähän hääntää, niin... Joo, se villi. Vaakakotelo sai olla sitten yön yli siinä rauhassa ja säilyy vielä ehjänäkin. Ja siinä sitten aamulla asennettiin vaaka sinne vaakakotelon sisälle ja alettiin sitten valmistautua itse punnitukseen. Ja tessukarhuhan siinä ensimmäisenä tulikin vaakalle ja vaaka pysähtyi tessun kohdalla semmoisen lukemin kuin 230 kiloa. 228,5. Sitten olikin vuorossa Juuso. Juusokarhu ja Juuson kohdalla vaaka pysähtyi sillä lailla, että se oli 483 kiloa. Juuson paino ja tessun paino tosiaan se, tessun paino oli se 230 kiloa. Nyt on 471. Juuson painohan on nyt varmasti tosiaan sillä lailla, että tämä on Suomen ennätyspaino ja varmasti tulee olemaan. Ja tässä on tosiaan Juusolla se, että maha on vielä tyhjänä, että on aamulla suoritettu punnitus ja tosiaan niin painoa varmasti iltapäivällä olisi ollut se lähemmäs 500 kiloa, että kyllä tämä tosi nyt mukava, että tietää tarkalleen paljonko karhu painaa. Karhut saavatkin ravinnokseen poronlihaa, johon on lisätty kalaa ja sekä viljaa. Karhut syövät myös valtavia määriä kasviksia, hedelmiä ja vihanneksia. Juuso on aina monessa hommassa meillä mukana ja karhut ovat hyvin innokkaita osallistumaan kaikkiin askareihin, mitä tuolla tarhalla tehdään. Onko Juusolla probleemia ollut? Ei oo. Juuso on työssä kaverina aina hyvä. Auttavainen. Juuso on auttavainen oikein. Niin. On auttavainen Juuso. Oikein se on avulias samalla se. Kaikki vehkeet koittaa, onko ne varmasti lujat. Niin. Se ei heitä semmoisia heikkoja vehkeitä olemaan ollenkaan. Se vaan nuo pirstaleiksi sitten. Niinhän se tekee.